Levat tasaväkisesti Ruotsia vastaan yleisurheilun perinteisessä Suomi-Ruotsi-maaottelussa. Avauspäivänä tehtiin myös maaotteluhistoriaa, kun Pekka Karjalainen otti 11 voittonsa ringissä. Jo avauspäivän ensimmäisessä lajissa päästiin jännittämään nousussa oli Pekka Karjalainen kaikkien aikojen menestyneeksi suomalaismaaottelijaksi. Tuloksella 76-44 Karjalainen johdattaa Suomen miehet Moukarin kolmosvoittoon. Voitto on karjalaisille Ruotsi-maaotteluissa jo 11. Tällä määrällä hän ohittaa Arto Trykkaren aiemman ennätyksen. Hieno aika ollut ja hieno kisa oli tämäkin, että kaikki suomalaiset tehti tosi hyvin tänään ja se oli pääasia, että kolmas voittaja, mahtavaa tälle ottelulle. Olympiastadionin uusi rata saadaan käyttöön miesten tasaisen myötä. Tilastojen valossa Suomella on mahdollisuudet jopa 3 voittoon ja Jonathan Åstrandin voittoaika vastatuuleen kirjataan 10.48. Ruotsi kuittaa kuitenkin kakkos- ja nelostilasta. Naisten otteluun Ruotsi saa selkäläisen Karolina Klüks johdattaa Ruotsin kolmoisvoittoon ajalla 11.60. Miina Nykkänen voittaa naisten CS-kisan tuloksella 4.35 ja Suomen ennätys 4.47 on sekin lähellä ylittyä. Naisten kiekossa Ruotsin Anna Söderberg ottaa peräti 17 voittonsa urheilutasolla. Pisteet lajissa menevät kuitenkin tasan. Naisten kolmiloikassa Suomi vie pisteet 14.8, kun Elina Torro vedyttää 12.97. Ruotsin naiset kuitenkin johtavat avauspäivää reilusti, kun muutama laji on vielä jäljellä. Miehissä pistetilanne on tasaisempi. Ruotsi ohitti Suomen pisteissä ottamalla kaksoisvoiton 400 metrillä. Suomen jalkapallomaajoukkue aloittaa EM-karsintaurakkansa vierasotteluilla Moldovaa ja Hollantia vastaan. Suomi kohtaa Moldovan ensi perjantaina ja 4 päivää myöhemmin vastaan tulee MM-kisojen hopeajoukkue Hollanti. Päävalmentaja Stuart Baxter pitää avauspeliä haastavana. 11 vuotta sitten Suomi jäi Moldovan vieraana maalittomaan tasapeliin. Sami Hyypiä palaa vajaan vuoden tauon jälkeen johtamaan puolustusta. Baxter valitsee lopullisen puolustuslinjan vasta avauspelin kynnyksellä. We won't decide that until we see the one come together. We always look at the opponent. We know that Sami can play with Petru, we know he can play with Marcus. Marcus has done very well for us. Sometimes it depends on how well do they have a wide player that we would like more experience playing against. How much can we get forward between the flanks? So that also dictates it. But it's nice to have a choice. JJK ja FC Lahti kohtasivat jalkapallon Veikkausliigan illan ainoassa ottelussa. Lasse Linjala vei kotijoukkueen johtoon, mutta Jari Litmanen ja Rafael tekevät esityön vieraiden tasoitukseen, jonka viimeistelee Euroopan kentiltä Veikkausliigaan palannut Berat Sadik. FC Lahti hallitsee toisen pelitapahtumia, mutta JJK onnistuu maalinteossa. Henri Toivomäki voittaa Niko Markkulan ja Tommi Kari viimeistelee rangaistuspotkusta lukemiksi 2-1. FC Lahti tasoittaa, kun Rafael keskittää ja Hugo Miranda puskee pelin 2-2. Ottelu päättyy lopulta myös näihin numeroihin. Suunnistusmaajoukkueen uudeksi päävalmentajaksi on nimetty Juha Taimi. Taimi on toiminut 3 edellistä kautta maajoukkueen kakkosvalmentajana. Uudeksi apuvalmentajaksi nousee entinen maajoukkuesuunnistaja Antti Harju. Taimin päätavoite on Vuokatissa 3 vuoden päästä pidettävät MM-kisat, joissa Suomen on tarkoitus olla paras suunnistusmaa. FST 5-kanavalla alkaa puolen tunnin kuluttua suora lähetys jalkapallon Supercupin ottelusta Inter vastaan Atletico Madrid. Me tapaamme puolestaan 10 TV2. Näkemiin siihen asti.